laukauksesta lähden liikkeelle, niin ensimmäisenä niin mä kään tämän kaavakkeen niin takapäin. Niin laukaus varma se on, se kuuntelee tyylipuhtaasti meidän laukausten välisille pusetkin päästä siihen merkikseen. Ja vieraita ihmisiä, kun jututtaa sitä vieras ihminen, niin se on hyvä tahtoinen luokkapaistella avoin, luokkapaistelu on +3. Kovuus, pehmeys, puhutaan koiran muistista, kuinka se muistaa jonkun epämiellyttävän asian. Haalari on se erikoiskoe ja tynnyri on aika läheisesti sitten sitä. Haalari ei sitä säikähtänyt, siitä ei nähty sitä palautumista niin hyvin. Tynnyrissä nähtiin se, että se kesti vähän aikaa ja pikkusen zoomaili sitä, että ottaako se siihen kontaktiin vai ei ota. Kun se vähän miettii, vähän aikaa, ei liikaa, sillä lailla, että se menisi ihan pehmeäksi. Sillä on pehmeyttä siinä vähän enempi kuin kovuutta, ja sen tähden se on hieman pehmeä. Sitten temperamentti, no totta kai sekin, että se on iso koira. Temperamentilla käsitetään mielenvilikkautta, havaintokyvyn nopeutta, väestöjen pituuksia, väestöjen suuntaa, minkälaisella vauhdilla se lähtee. Kun se on kohtuullisen vilikas. Se silleen niin kuin vähän miettii, että kannattaako lähteä. Ja sitten kun niin tynnyrilläkin, niin sitten kuitenkin jalat vie ensin vähän matkaa ja sitten vasta se kääntyy katsomaan. Kun puhas vilikas koira, niin se pyörähtää ihan paikallaan ja katsoo, että mikä siitä tulee ja jatkaa sitten kävelyä. Eli temperamentti on +2 kohtuullisen vilikas.